taas. Mulla olisi semmoinen hyvin yksinkertainen terveysvinkki. Siirry istumaan lattialle. Eli vaikkapa kotona, sen sijaan että istuu sohvalla tai lukee vaikkapa pöydän ääressä sitä Hesariaa, niin kun siirryt lattialle, niin huomaamatta voi samalla venytellä. Vähän voi esimerkiksi ottaa Hesarin ja lukea sitä samalla vähän sisäreisiä venyttäen. Ylipäänsä kun tuut lattialle istumaan, niin monelle pelkästään jo suorassa näin istuminen on itse asiassa venytysliike. Siinä voi samalla sitten vähän vaikka pumppaavasti ja dynaamisesti venytellä. Mutta mä oon itse huomannut, tanssijat nimittäin istuu tosi usein lattialla. Et pelkästään se, että sä oot lattialla, niin sä tuut vaihtaneeksi sitä asentoa. Ja siinä ohessa se venyttely tulee vähän ikään kuin huomaamatta. Tässä vaikkapa yksi idea lattialla venyttelyyn näihin sisäreisiin haara-asennossa. Taivutetaan ensiksi sen jalan luoksi ja taas pitkä käsi vähän niin kuin kurottamalla. Samalla venyy koko kylki ja ihan täältä asti. Sitten ikään kävellen ja hengittäen sen verran kuin itsellä menee sitä etukautta. Ja mennään sinne toiseen jalan luo ja taas venyttää pitkäksi. Ja nyt pituuden kautta ylös, jolloin taas kerran tulee treenattua myös vähän kylkilihaksia ja syviä vatsalihaksia. Ja sit voi tehdä saman. Ja voi pitää jalat joko ihan ojennettuna tai flexissä tai rentoina. Ja etukautta kukin oman sen hetkisen notkeutensa mukaan. Ja taas venytetään ja yläkautta. Näin. Ja jos haluaa, voi tehdä saman myös ristikkäisesti. Eli venyttää tuonne jalan ohi, ristiin. Ja kävelee etukautta. Venyttää taas ristiin. Ja taas venytyksen kautta ylös. Ja vielä ristiin. Tulee ihana vähän erilainen venytys tuonne kylkeen. Ja etukautta kävellen. Ja niin kuin huomaatte, mä teen usein näitä dynaamisia venytyksiä. Ja mä koen itse, että tätä kautta mä saan nopeammin sinne sitä venyvyyttä kuin semmoinen staattinen, varsinkin jos on henkeä pidättävä venytys. Hengitys ja semmoinen ikään kuin lempeys ja suostuttelu. Heti jos sä, että mun on pakko venyä enemmän, niin ei taatusti veny, keho pistää vastaan. Jos sä ajattelet, että tunnustellaanpa vähän, että jos se nyt menisi pikkasen enemmän vaikka seuraavalla kerralla, niin ihan eri meininki, lupaan teille. Kannattaa kokeilla. Ja jälleen kerran vaan luovuus on rajana. Pois sohvalta ja lattialle istumaan.